No niin, Nikki pois. Niin. Menis vähän linjaa? Meni vähän. Oho. Sitten katot esteelle, pidät vähän kiinni. Noin. Sitten vähän suunnan vaikka, miten päin vaan tosta vaikka sarjan takaa ja sit tuut vielä. Sitten ulkoavut kaarteissa. Hyvä. Taas mä tein ton saman. Ei se mitään. Tuu vaikka kerran vielä se pysty, niin saat itse vähän mukavamman etäisyyden. Mutta mä sanoin, että hyppää mieluummin kaukaa. Voit vähän tommosessa tilanteessa ottaa sitä kiinni. Mut se kyllä hoitaa sen, ei se mitään tökkää tommosessa. Ota vähän kiinni, istua taakse. Noin, hyvä. Aha. Hyvä. Uno halus nyt mennä se vähän kauempaa. Hyvä. Mä sanoin, se on kuin juna, kun se meni. Sitten sä voit ravailla se eteen alas taas. Hyvä.